Kato nyt noita. Ne on sairaita. Ällättäviä lesboja. Aika mielenkiintoista. Mikä? No sä muka yllätyt, kun mä kerron, että se on töissä siellä. Oletko se jo rauhoittunut? Rauhoittunut heti, kun sä nostat ton perseest pois mun päältä. Eli et? No nyt pois mun päältä! Anteeksi, mitä? Kerro mulle, että miten sut muka pystyis nolaamaan. Luulen, että täällä ei ole enää vieraita, että tänne vois tulla. Mutta mä laitan tätä tänne jonne. Moi, mä oon Marika. Sä oot kans töissä täällä. Joo, toimari.